Niin, hei kaikille. Nimeni on Matias Rönnqvist. Mä toimin viljelyneuvona tuolla Karvei Finlandilla. Ja nytten tänä aamuna meillä on sitten keväthommia. Meillä on kuminan lannoitus alkamassa ja tullaan lannoittamaan Suomen Salapietarilla kuminaa ja ollaan Isonkyrön Palhojasten kylässä ja Saaren maatilalla. Urakoitsija on tässä Juhana Mäkisaari. Viime vuonna tuolla pellolla kasvoi hernettä, eli herne oli suojakasvina tälle kuminalle. Lähdetään tekemään sitten nollaruutua ja tuplaruutua ja katsotaan sitten pitkin kasvukautta, mitä siitä tulee. Levitysleveyttä voidaan säätää silmien kulmaa säätämällä 3 asentoon ja levitysleveydet on 25, 31 ja 38 metriä. Täällä me ollaan nyt tehty nollaruutu ja sitten maksimiruutu. Maksimiruutun tarkoitus on nähdä, onko riittävää määrä levitetty sinne ympäröivälle pellolle. Nollaruutun tarkoitus on tietysti nähdä, minkä verran typpeä vapautuu sieltä pellolta. Viime vuonna kasvoi hernettä tällä lohkolla ja herneestä vapautuu sitten tänä keväänäkin jonkun verran typpeä. Ja sitten saadaan vähän osviittaa siitä, että millainen esikasvivaikutus sillä herneellä on. Otetaan pressu pois nollaruudusta ja sillä yritetään saada ravinteet pysymään pressulla. Sitten siirretään se ruudusta pois. Avataan pressuja. Nyt se on ravisteltu kunnolla. Joo. Kiitos.